Moi! Tässä olisi taas näitä meidän tietoiskuja ja nyt ollaan jo osassa 4. Ja tänään on tällainen aihe kuin HIV-positiivisuus. Ja HIVhän tulee tosiaan sanoista Human Immunodeficiency Virus ja se on suomeksi ihmisen immuunikaton virus. Kyseessä on krooninen sairaus, joka on oikeasti aika hyvin hoidettavissa nykyään ja täysin niin kuin yksi niin kuin krooninen sairaus muiden joukossa. Silti tähän HIViin liittyy tosi paljon ennakkoluuloja ja kaikenlaisia väärinkäsityksiä ja myöskin paljon sellaista aiheetonta häpeää ja leimaamista, joita kutsutaan yleensä stigmaksi. Ei voi kuitenkaan tarttua HIV-positiiviselta, jolla on lääkitys oikein missään tilanteessa. Eli suojaamatta seksissä ei tartu seksitavasta riippumatta, ei tartu synnytyksessä, ei tartu raskauden aikana. Lyhyesti lääkitty HIV ei tartu. Ja jos me katsotaan tässä, niin me nähdään, että tämä tartuttavin hetki on itse asiassa ihmisillä silloin, kun he ei vielä tiedä omasta HIV-statuksestaan. He ei tiedä, että he on positiivisia, vaan ajattelee olevansa vielä HIV-negatiivisia ja näin. Ja sitten kun he saa tiedon tartunnasta, niin yleensä sitten aika nopeasti aloitetaan se lääkitys ja näkeekin, että täällä tulee nopeasti sitten vasta ja tartuttavuuden raja, eli nämä virusmäärät putoaa niin alhaisiksi, että se ei enää käytännössä tartu. Ja HIV-lääkitys tosiaan pitää HIV-tartunnan saaneen itsensä terveenä. Sitten se estää sen tarttumisen eteenpäin. Se on elinikäinen. Se pitää ottaa säännöllisesti, mutta on tosi paljon erilaisia vaihtoehtoja. Että nykyään on sellainen pistettäväkin lääke, että sitä otetaan vain 2 kuukauden välein. Se on aina HIV-tartunnan saaneille itselleen maksutonta ja voi käyttää raskauden ja imetyksen aikana. Ja pitääkin käyttää. Ja HIVin kanssa voi elää täysipainoista elämää, eli tosiaan pysyy ihan terveenä. Ja kun se lääkehoito otetaan ajoissa, niin ei lyhennä elinikää. Siis estää HIVin tarttumisen suojaamattomassa seksissä, mutta ei siis ole este myöskään niin kuin lapsen hankkimiselle ihan luomukeinoin. Ja ei pitäisi olla este opiskelulle, työskentelylle haluamalla alalla tai matkustamiselle, mutta sitten on joitakin maita, jotka valitettavasti vaatii sitten viisumin yhteydessä tällaisen todistuksen HIV-negatiivisuudesta. Näitä on esimerkiksi Valko-Venäjä ja Venäjä, ja ironistahan on se, että Valko-Venäjä ja Venäjän HIV-tilanne on ihan katastrofaalinen oikeasti itsellään. Joo, tosiaan HIV ja raskaus, eli HIV ei tartu lapseen silloin, kun äidillä on lääkitys, ja Suomessa kaikki raskaana olevat niin testataan jo neuvolassa alkuraskaudesta. Hedelmöityskeinona voi siis olla ihan tavallinen yhdyntä tai sitten hedelmöityshoito, eli ei ole myöskään este sille. Ja kaikki HIV-positiivisten synnyttäjien vastasyntyneet saa sitten 2-4 viikon ajan tällaista estolääkitystä varmuuden vuoksi ja myöskin sitten HBV-rokotteen, eli hepatiitti B-rokotteen, mikä on oikeasti suositellaan kaikille. No ja sitten vielä toi HIV-tartunnan saanne Suomessa ei suositella imetystä, mutta sitten taas kolmansissa maissa suositellaan. Eli tästä voi olla sitten aika omituisia tilanteita, jos henkilö on saanut jo omassa kotimaassaan lapsen ja imettänyt ja kaikki on mennyt hyvin ja sitten Suomessa yhtäkkiä kielletäänkin. Mutta totta kai tämä on äidin oma päätös aina ja sitten jos nyt päättäisi imettää, niin virusmäärää vaan seurataan tarkasti ja sitten lapsi saa vähän pidempään sitä estolääkitystä. Sitten HIVistä ja stigmasta. Eli tosiaan stigma tarkoittaa leimaa ihmiseen tai ihmisryhmään niin kuin liitettyä tällaista kielteistä ominaisuutta tai uskomusta, ennakkoluuloa. Ja niitä esiintyy mediassa, työpaikoilla, sitten seksikumppaneiden parissa ja hoitohenkilökunnankin keskuudessa valitettavasti vielä nykyään. Saattaa olla tällaista syyttelyä, joskus syrjintää sosiaalisissa tilanteissa, ei suostuta palvelemaan vaikka, mutta se voi olla myöskin tällaista tungettelevaa uteliaisuutta. Että tästä yksi positiivinen kerta, että kerrankin oli tosi hyvä niin kuin ollut mainio kohtaaminen lääkärin kanssa ja kaikki oli mennyt niin kuin pitikin. Mutta sitten kun hän oli lähdössä, niin siinä ovella niin lääkäri oli huikannut, että anteeksi yksi kysymys, että mistä sait ton HIVin? Eli ei näin.
täysin tarpeeton turha kysymys. Niin. Joo. Mutta tosiaan sitten on vielä tuollainen itsestigmatisointi, eli positiiviset saattaa itse kokea itsensä likaisiksi tai jotenkin huonommiksi, joka sitten on sellaista sisäistettyä niin kuin stigmaa. Ja sehän ei ole syntynyt tyhjästä tämmöinen, vaan että yksi aika merkittävä tekijä on 80- ja 90-luvuilla, kun HIVistä varoiteltiin paljon, niin tällaisen sosiaalisen markkinoinnin etiikka, eli kaikki terveyskampanjoinnit, niin oli aika raakoja, että pelkoa käytettiin aika surutta, ihmisiä syyllistettiin ja sitten tällaisesta moniulotteisuudesta tai faktoista ei aina niin piitattu, että ajateltiin, että tehdään mieluummin vähän yli kuin ali ja että tarkoitus pyhittää keinot. Mutta siinä sitten tietenkin onnistuttiin niin kuin pelottelemaan ihmiset HIV-positiivisilla ihmisillä ihan henkihieveriin, että oli tämmöinenkin mainoskampanja, jossa oli niin kuin 6 pupua, jossa oli hymynaamat, paitsi sillä yhdellä pupulla oli silmät ristissä ja teksti kuului, että erotatko toisistasi positiiviset ja HIV-positiiviset. Näin. Muistaakseni se kampanja kyllä jäi aika lyhytaikaiseksi. Mutta sitten myöskin lehdistö teki osansa, eli AIDS myi, HIV myi hyvin. Eli aina niin kun saatiin shokeerava otsikko, niin lehtiä meni kuin siedien sateella kaupaksi. Eli totta kai se sitten kannatti niin kuin sielläkin. Mutta miten stigma sitten vaikuttaa edelleen vuonna 2023, kun on tämä Stigma Index tehty, niin 74% HIV-positiivisista koki, että on tosi vaikea kertoa muille HIV-statuksesta. 45% arvioi, että sillä on ollut vaikutusta kykyyn löytää rakkautta. 42% koki, että sillä oli vaikutusta kykyyn ylipäätään solmia ihmissuhteita. Ja 18% HIV-positiivisista oli päättänyt olla harrastamatta seksiä kokonaan, vaikkei sille siis ole yhtään mitään estettä, jos on lääkitys. Mutta tärkeää nyt on muistaa, että U on U, eli jos on mittaamattomissa, se on myös tartuttamattomissa. HIV ei tartu, kun siihen on toimiva hoito. Ja stigma saattaa oikeasti vaikuttaa HIV-positiivisen elämään enemmän kuin se HIV itsessään. Ja HIV-positiivisella on kuitenkin aivan täys oikeus nauttia vanhemmuudesta, seksuaalisuudesta ja läheisyydestä ja kaikista yhteiskunnan palveluista, ihan niin kuin muillakin. Ja HIV ei oikeuta syrjimään, eväämään palveluita tai hoitoa, ja HIV-positiivinen ei myöskään ole velvollinen kertomaan positiivisuudesta. HIV-statuksen kysyminen siellä palveluissa ei ole myöskään Euroopan tietoturvalainsäädännön mukaista. Jos haluatte lisää tietoa HIV-positiivisuudesta tai HIVin kanssa elämisestä, niin voitte tilaa meiltä koulutus@hivpoint.fi tai sitten voitte antaa palautetta tästä tietoiskusta tuosta QR-koodin kautta. Kiitos.